Leena Heikkinen ja 54 syntynyt Rakkauden hedelmä Itkonniemeltä. Tuttavallisempi Leni. Niin, ja Rakkauden hedelmällisyys on siinä, että minun äitillä oli leipomo Itkonniemellä, jonka hän oli jatkanut oma äitissä Iita Heikkisen leipomo, mikä oli tehnyt piirakoita ja munkkia ja veripalttua tuonne torille. Oho. Ja kävi kärrillä myymässä siellä torilla. Ja sitten minun äiti Kyllikki Heikkinen jatkoi sitten Iita Heikkisen kuoltua siinä ja hänen miehensä Nestori jäi siihen Itkonniemelle asumaan äitin kanssa. Ja äiti lähti yhtenä päivänä ostelemaan leipomo uutta pöyhteen. Niin. Ja tuossa Snellmanin kavulla oli Romu Jannella, eli Janne Hyväärisellä romukauppa ja äiti pääsi sitten sinne ostamaan pöytää ja Janne kun oli aina tykännyt pyöreistä ihmisistä ja äitikin oli aika pyöreä, niin eikö se vaan sinne pyllylle taputtanut ja sanonut, että eikö me kylläkin lähdetä harjakkaisia viettämään tämä pöytäkauppa. No niinhän ne lähtivät illalla, olisiko Atlas ollut minnekä lähtivät ja siitähän se rakkaus. Salainen lempi alkoi. No, Janne oli naimisissa omalla tahollaan, oman perheensä kanssa ja he rupesivat riustelemaan ja kuinka ollakaan sitten uuden vuoden yhden seurauksena minä syyskuun viimeinen päivä synnyin vuonna 1954. No nyt on. No elettiin aikoja, siis nämä on kuultua, minähän en muista ajasta mitään. Joo. Elettiin aikoja niin, että sehän oli synnillistä elämää, että tämmöinen nuorinaikkoinen vei perheellisen isän, perheen isän tämmöiseen suhteeseen ja kuinka ollakaan. No sitten Janne ja Kyllikki aika julkisesti olivat ja tietysti kumpikin oli liike-elämän julkisia ihmisiä, niin olivat tuolla ravintoloissa ja muualla julkisesti esillä, että olivat parina siellä ja kaupunki rupesi vähän kuhisemaan, että mitä tämä on ja kuinka ollakaan sitten Vuoden sensaatio on siis kyseessä. Ja sitten Janne vissiin vähän pyyti Kyllikkiä naimisiinkin, mutta Kyllikki ajatteli, että hän ei naimisiin mene, että hän tytön kanssa asuu ja elää. Ja niinhän minä sain siinä prinsessana asua ja elää ja silloin 54 oli esimerkiksi tämmöinen, että minun ukki häpeisi sitä, eli Kyllikki isä häpeisi sitä asiaa niin paljon, että kun Kyllikki oli tuolla synnytyssairaalassa suokavun ja käsityökavun kuluvassa, niin Nestori pani sen talon myyntiin. Että sillä ei tarvitse tytöllä olla taloa, joka tullut vaivasta lapsensa kanssa tänne. Oho. Ja no niinpä siinä kävi sitten, että Janne meni Nestorin luokse ja sanoi, että jos näin on, niin minä ostan tämän talon. Ihan totta. No Nestorihan ei periaatteessa Jannelle myynyt sitä taloa, koska koska ei ollut vävy, niin ei sitten myydä. Ei ollut vävy. Oli tämmöinen mies, eihän sille myy. Ja no näinhän se Kyllikki ja Nestori pääsi soppuun, että minä sitten kun tuo Kyllikki pääsi lapsensa kanssa siihen taloon. Ja siis Janneko sen osti sitten? Ei ostanut. Nestori ei myynyt Jannelle sitä, mutta eli se ei myynyt ollenkaan. Niin, mutta piti sitten itse. Niin. No. Ja minä en tiedä, että ostiko siinä vaiheessa äiti sitten sitä taloa tai ei. Siitä ei ole muistikuvaa eikä tietoakaan. No joka tapauksessa leipomo oli siellä Itkonniemellä ja minä muistan sen, että Itkonniemihan oli siihen aikaan, kun siellä oli se Savon tehas, niin hyvin paljon tämmöistä Savon työläisiä asui siellä ja tämmöistä, että Itkonniemellä ei niinkään asunut niin kuin yrittäjätaustaisia ihmisiä. Ja siihen aikaan 60-luvulla, 50-luvun lopulla, minkä minäkin muistan, niin oli hyvin kaksijaettuja, että oli yrittäjäperheitä ja oli työläisperheitä. Ja sitten kun vielä minä satuin olemaan tämmöinen kielletyn rakkauden hedelmä, niin minähän olin hyvin niin, että oli paljon lapsia, joiden kanssa minä en saanut leikkiä. Oho. Ja muistan aina sen, että esimerkiksi kun täytinköhän minä 6 vuotta, ja tietysti kun on se leipomo ja minä olin se prinsessa siinä, niin äiti oli järjestänyt isot syntymäpäivät pihaan ja ei sinne tullut kuin 2 vierasta, niin äiti kavulla huuti, että tulukee, että täällä on Leena syntymäpäivät, niin tulukee, että munkkia ja kahvia ja limonaadia riittää. Ja siellähän oli isot juhlat sitten syyskuun viimeinen päivä ja omenoita sai ottaa puusta ja tämmöistä, mutta että kyllä muistan niin kuin sillä lailla, että sitä oli.
Ja kun miettii asioita silloin 60-luvulla, niin esimerkiksi opettaja sanoo minulle hyvin ruvasti, että mistä olosuhteista minä olen, kun ei muilla lapsilla ollut isän ja äidin nimi eri sukunimellä. Niin, siihen Että aikaan. Niin, sinulla muistutettiin, että Niin. sulla on eri. Niin, ja kun opettaja kysyy, että äidin nimi, minä sanoin kyllä Heikkinen, isän nimi Janne Hyvärinen, niin hän sanoi, että H-lapsi. Ja ei tänä Eli Heikkinen ja Hyvärinen, joo, just. Tätä se varmaan se opettaja silloin tarkoitti. Ja sitten kun tästä identiteetistä puhutaan, että mitenkä niin itse kellekin on tullut sitä, niin sitten kun oli tämmöinen vähän niin kuin kiusattu, niin sittenhän sitä onneksi oli se, että siitä tuli taistelija. Niin, että luonto näytti sitten luonto sen. näytti, ja jos mulle joku sanoi, että sinä olet isätön pentu, niin minä sanoin, että en ole hampaaton. Sulla ei ole hampaita, kun sillä on huonot hampaat. Että se sana jo silloin kansakouluaikaan löytyi takaisin. Niin just. Ja taistelin kovasti niin sitä omaa reviiriäni siihen ja aika hyvin on onnistunut, iso reviiri nykyisin. Niin tietysti se, että elettiin kumminkin niin eri aikoja mitä tänä päivänä. Että muistan se, että äiti oli paljon liike-elämässä kun oli, niin paljon oli poissa ja meillä oli apulainen, joka hoiti minua ja tämmöinen, että minä olen sanonutkin, että sen takia mulla on niin vilkas luonne, kun mä olen niin monen apulaisen kasvattanut. Minä ajattelin, että sinä olet niin monen apulaisen kasvattanut. No hei, sanoppa sitten, teillä on ollut vilkas seuraelämä myös. Sinä olet nähnyt aika monenlaista ilmeistä, miten siellä teidän niin huusollissa silloin on käynyt, vai mitä? Ja kyllä mä muistan, isä kun lähti esimerkiksi politiikkaan mukaan SMP:hen, maaseudun puolueeseen ja ehkä oli enemmänkin, ei niinkään sitä poliittista tahtoa, mutta mä luulen, että Vennamolla oli se rahan tahto. Janne oli hyväkätinen ja mielellään rahoitti varmaan sitä ja Janne nautti siitä, että sai olla julkisuuden henkilön kanssa yhteydessä. Ja muistan aina sen, kun oli kyllä heinäkuun 6. päivä Kyllikin syntymäpäivä ja oli ollut puhetta äitille ja isällä, että lähtevät kasinolle. Ja ei Janne enää hakemaan Kyllikkiä ja sitten tullut taksi siihen ja kaksi vähän typerössä olevaa miestä tuli, että Veikko Vennamo ja Janne Hyvärinen tuli siihen ja kuinka ollakaan, niin sitä äiti ärähti, että missä te olette ollut, kun ei tulleet hakemaan kun kysymys. Janne sanoi, että käytiin nämä velsat ostamassa. Kyllikki otti vilsa ja heitti sen siihen lähetystalon pihan puuhun ja sitten se joutui maksamaan muutaman markan, että Karppisen Pekka kävi hakemassa sen. Ja sitten tietysti se, että mä muistan esimerkiksi se, että kun se Vennamo pyöri siinä meillä, Janne ei koskaan vienyt varmaan Vennamo siihen omaan peruskotiinsa, että hänen lapsille ja hänen vaimolleen, mutta sitten sinne meille tuli ja me joka tapauksessa niin aina vannatettiin koulussa, että sinä et saa sanoa kellekään, että meillä on Vennamo. No en minä sanonut, kun en mä tiedä kuka se on. Ja minä ymmärtänyt silloin. Niin. Tuommoinen kuin hassu setä on tuolla peräkammarissa. Joo, että Vennamo oliko se kuin tullineuvos tai tulliministeri tai tämmöinen, että sen mä muistan, että iso herra kävi. Ja tietysti sitten kun äiti oli niin paljon niin kuin yrittäjäjärjestöjen toiminnassa ja kaupungin niin kuin tämmöisenä, tehtiin kalakukkoleipomoista paljon asioita, lehtijuttuja oli paljon ja muuta. Ja tutustunut, kyllähän siellä, mä muistan kun äitillä oli jalka murtunut, niin meillä kävi kylässä tervehtimässä, siellä oli Kipsissä Eeveli ja Esa Pakarisen nimeä ja muuta. Ja Arttu Suuntalan muistan, että on joskus ollut meillä siellä kotona käymässä ja tämmöisiä, että sitä oli sitä milloin minkäänlaista porukkaa. Ja tietysti sitten kun äiti 69, 68 joskus laittoi tuon Matamin tuohon Kauppakadulle, niin sitten sen Mataminkin kautta niin niitä siellä tämmöisiä julkisuuden henkilöitä pyöri enemmän. Ja Matamihan on semmoinen ravintola, joka täällä Piispantalolla kun katselee näitä ristalliruunuja ja tätä kaikkea tyylikalustetta ja tätä
näitä tämmöisiä kuviollisia tapettia, niin aina tulee se Matami mieleen, että äiti oli vähän Pirkko Palosen kanssa aikaansa edellä. Se oli semmoinen seurapiiriravintola, missä oli kaikki tyylikalustoa, ristalliruunut ja paljon häitä piettiin siellä. Ja mutta oli aikaansa edellä, ei naiset käyneet siihen aikaan vielä viinillä, eikä naiset käynyt yhdessä syömässä. Ja no sittenhän se Pesosen Heikki ostikin sen ravintolan ja siihen tuli herraspupi. Ja siitä alkoi, ja äiti aina sanoi, kun äitikin oli sananvalmis, se sanoi, että mitä me Matamissa liitettiin, niin te pupissa hajotatte. Tietysti kun varmaan pupissa käynyt, niin aiheuttanut kenties avioeroja, niin äiti ajatteli, että kun Matamissa häitä piettiin, niin sitten ne erot tuli siellä pupissa. No, miltä se tuntuu, että tämmöinen niinku ura-uurtava nainen, joka on tehnyt tämmöistä niinku aika vaikuttavaa uraa siellä Kuopio ja Savon seudulla, niin miltä se tuntui sitten lapsesta, että välttämättä ei kaikkia vieraita tunnettu, mutta että niinku kuitenkin tämmöisessä vaikutusvaltaisissa hommissa, kun on ollut ura-uurtaja ja ehkä tämmöinen rohkea, niin kuin sanoit, että aikaa elää. Joo, niin miltä se tuntui sitten lapsena? No siinä oli niin kuin aloitetaan negatiivisuuden kautta, niin että päästään positiivisuuteen. Päästään kohokohtaan. Niin joo, että kyllähän se niin kuin, sitten olin ihan onnistuneesti väärentänyt nimeä syntymäaikani tuonne nuorisoklubille, joka tuossa Konttisen liiketalossa oli yläkerrassa ja kuinka ollakaan sitten on äitistä ja minusta Savon Sanomissa tai Viikko-Savossa sen aikaisessa uutiskukoussa juttu, että mitenkä Kyllikkiä Leenan viettävät uutta vuotta ja oli jotkut kuvat näin. Ja siinä luki, että 15-vuotias Leena. Ja minä olin just kerennyt kun tuonne nuorisolupille valehella, että minä olen 16. Niin eihän se siinä. Sitten taas se lehteen tuli ja tämmöisiä. Ja sitten niin kun, tietysti minähän olin 16-vuotias, kun äiti kuoli ja tämä kaikki leipomot ja muut jäi minulle alaikäiselle minun nimiin. Ja onneksi minulla oli minun serkku Arja sen aikainen Lipponen, nykyinen Aittoja, joka sitten oli paljon oikeana kätenä ja komentajana ja vähän pitämässä minustakin huolta ja leipomosta huolta. Ja leipomo oli kokonaan hyvät työntekijät, eli siellä ei ollut tarvinnut sillä lailla johtajaa, vaan se pyöri itsekseen. Joo, ja ne oli niin motivoituneita. Joo, ja todellakin oli motivaatiota. Aivan ihana leipomohoitaja oli ja muuta, mutta siinäkin sitten oli tämmöisiä jänniä piirteitä, että kun äiti oli kuollut heinäkuussa, niin sitten vuodenvaihteen aikoihin, niin yhtäkkiä lääninhallitukselta tulee, että Herran Valahella 16-vuotiaan pedon nimissä niin anniskeluoikeudet. No siinä vaiheessa sitten ymmärrettiin, että minulla ei ole holhoja. Niin, yhtäkkiä. Niin, että minulla ei ole holhoja. Siinä vaiheessa tuli se, että ei ole holhoja ja sitten Janne isä rupesi holhojaksi ja elämä jatkui taas eteenpäin. Mutta mä siihen sitten kun kysyin siitä kuuluisuudesta, niin kyllähän siinä niin oli etuosa ja negatiivisuudet, että kyllähän sitä sitten ainoana lapsena ja kumminkin niin sitä eli sitä prinsessaelämää. Että sillä lailla, mutta kyllä minua ärsytti sitten se silloin, että minun piti pukeutua niin kuin äiti halusi, että olla niissä prinsessamekoissa välillä ja muut sai olla vähän niin kuin itse olisi halunnut. Paitsi oikeasti siihen varmaan aikaa on ollut se, että siihen pukkeuvuttaa mitään kaapista löytyy. Joo. Mutta silti. Joo, ja itse asiassa tietysti kun äiti oli liike-elämässä ja kumminkin oli sen verran sitä menestystä ja muuta, että sitä sai juuri melkein mitä halusi. Sen mä muistan, kun tuli niin sanotut V-varkut silloin 60-luvun lopussa, sellaiset varkut, jotka leveni ne lahkeet. Ja minä äitille sanoin, että minä haluaisin sellaiset varkut, niin äiti sanoi, että kyllä minä en sulle kuunkin taivaalta haavutta niitä varkkoja, en sulle osta.
Ai siinä mä niin Ei, rajaan. kun minun piti olla se prinsessa. Ai niin. Ja niinhän minä tein, että teinikelariin, niin mulla oli viikko rahaa, niin teinikelariin tein osamaksusopimuksen. Ja kävin hakemassa ne varkuksia. Mihinkä Salloon? Niin Salloon. Ja sitten aina kun kotoa läksin, niin sitten tuolla ulkopuolella. Ja itse asiassa äiti oli varmaan silloin, oli just se mataminkin, että oli vähemmän iltojakin kotona, niin sain lähteä. Hyvin vilkas ja levotonhan minä olen ollut aina. Että siihen aikaan, jos olisi ollut tämmöinen ADHD-diagnoosi, niin olisi varmaan löytänyt paljon muitakin kirjaimia, mutta löytävät vieläkin. Mutta ei ole diagnoosia vieläkään. Eikä ole tarvetta. Niin joo, ja sitä paitsi on kiva, että niin kuin sanoin, että on iso reviiri ja on paljon tekemistä ja tämmöistä, että tätä touhua riittää. No sanoppa sitten, että mitenkäs siinä vaiheessa nyt me ollaan siis, kun Janne tuli sinun holohoojaksi, niin missä vaiheessa sinä sitten itsenäistyit? Tai onko se jotenkin tämmöiset... En ole vieläkään itsenäistynyt. Joo, hetkinen, minäpä kokeilen tätä jollain lailla muulla lailla nyt kysyä, mutta missä vaiheessa sitten, kun sinä olet itse myös ollut yrittäjä ja sulla on ollut kans sitten kahvilat ja muuta ja just ehkä niin kuin ne immeiset on ollut erilaisia sinun ympärillä kuin ehkä tavallisesti immeisillä, niin miten sinä tämän koit? Silloinhan, kun leipomo jäi mulle ja okei, minä olin 16-vuotias, mä olin saanut kaiken läpi. Kukaan ei ollut koskaan komentanut minua. Että minä sain niin kuin periaatteessa sitä varkkuja lukuoittamatta. Että mulla oli niin, että niin. näin. Ja sitten kuinka ollakaan minä olin, menin muutama vuosi ja rakastuin sitten tämmöiseen mieheen, joka sanoi mulle, että missä kaappi seisoo. Apua, no. Ja kaikki hyvin ja okei. Ja hän sitten rupesi johtamaan tätä leipomoa ja kaiken sattumien summaksi, niin tietysti sitä taitoa ei ollut. Ja niin siinä kävi sitten, että lähdettiin isontamaan siitä kivijalkaleipomosta, tehtiin Kelloniemen iso teollisuusrakennus ja näin. Ja asiat ei pysynyt käsissä ja siinähän on sitten konkurssi edessä ja avioero. Ja siinä vaiheessa minä jäin yksin ja siinä vaiheessa minä olen sitä mieltä, että minulle tuli selkäranka. Siinä vaiheessa tapahtui minun suurin kasvuni, että minä sain opetuksen siitä avioerosta ja siitä konkurssista ja tosin jäin sitten tyhjin käsin, että koko omaisuus meni. Mutta huonoa omatuntoa ei jäänyt niin silleen, että periaatteessa valtio ainoaksi velkojaksi kaikki omaisuus myytiin ja saatiin niin sanotusti pienet velkojat kaikki maksettua ulos. Ja ei ollut sitten sitä itse syytöstä muusta kuin siitä, että olin antanut sen vallan niin kovasti. Ja siinä sitten elettiin tyttöjen kanssa vähän aikaa ja sitten löysinkin tämän nykyisen mieheni ja opiskelin jonkun verran ja sen jälkeen sitten tuli tuo kirjastokahvilahakuun ja sai sieltä sitten vuokrasopimuksen kirjastokahvilan kanssa ja Torikujan kanssa ja siellä kun minä työskentelin eläkeikään asti ja erittäin monesta suusta, niin kuin tännekin tullessa tuossa ovella sanottiin mulle ensimmäisenä, että kyllä sinut ihan äitis näköinen. Ja hyvin monessa niin kuin täällä yrittäjäjutuissa niin sanotaan, että kyllä olet ihan kuin Kyllikki Heikkisen kopio. Ja sitten myöskin varmaan Jannen kopiota löytyy paljon ulkonäössä ja leveissä suissa ja tämmöisissä. Mä olen sanonutkin, että onneksi on Jannen suu, niin ei tarvitse potoksia panna. Että silleen niin kuin kumminkin sieltä tulee niin paljon ihania asioita, ihania muistoja sieltä äitistä ja isästä, että tuntuu, että niistä on saanut niitä hyviä piirteitä itselleenkin. No sanoppa, että onko ihmiset jollain lailla muuttunut kaikissa näissä vuosikymmenissä tiellä Kuopiossa tai Savossa? No koko maailmahan on muuttunut, mutta savolaisetkin on muuttunut. Tietysti se, että niin kuin ajattelen ihan itteeni siitä, että olenko tässä ajassa mukana. Olen savolaisena tässä ajassa mukana. Yritän opetella tekoälyä ja kun toimin edelleenkin näissä yhdistyksissä ja tämmöisissä, niin onneksi tämän päivän nuoret on opettanut mulle ja omat lapset on opettanut paljon näitä ja muuta.
Mutta kyllähän tämä on tullut semmoiseksi hektisemmäksi, niin kuin tämä kanssakäyminen. Mutta sitten kun lähdetään porukalla torille kahville, niin ollaan ihan kuin ennen vanhaan, niin on torille kokoonnuttu ja siellä jutellaan vähän omia asioita ja naapuriasioita jutellaan ja tämmöisiä ja joko oot kuullut. Että minä olen naurannutkin, että mulla on varmaan välillä ei tämmöinen juoruämmä eikä mikään taalasmaa, mutta hyvin nopeasti, niin kuin kaverit sanoo, että asiat ei niille katsoa, että ne ei jää siihen. Tietysti se, että omat oikeat asiat osaa pitää turvassakin, mutta hyvin helposti kerron on ja suulas on, niin näin. Ja sieltä tulee se savolaisuus. Niin, justiinsa. Että äiti ja isä on kumpikin. Isä on Nilsiän Koivumäistä ja äiti on Kuopiosta. Äitin mummon suku on tuolta Nurmeksesta, eli Vilikkaalta paikkakunnalta sieltäkin, tai Valtivolta. Että kyllä se vilkkaus tulee. Ja tuolla Alatalossa nyt, kun mä oon tuolla Karavan alueen toiminnassa, niin tänä aamuna viimeksi sanoin, kun siitä vessalta käveli yhden miehen kanssa, sanoin, että kyllä teidän savolaisten kanssa on niin hauska jutella, että ikinä ei jää toiseksi. Eikö anteeksi, aina jää toiseksi. Niin pääsis, että työ, että ikinä jää toiseksi. Että kyllähän se tämmöinen savolainen vilikkaus, että tämä niin kuin meissä tulee. Ja hyvin monet, jotka on tänne muuttaneet, että ei olekaan se syntyperä savolainen, niin on sanonut, että kyllä se tarttuu aika nopeasti. Mutta se ei ole ollenkaan sellaista pahan tahtoista, vaan ei. Nimenomaan hyvän tahtoista. Nimenomaan. Ja savolaisethan on kautta aikaa rakastanut hyviä tarinoita ja ollut siinä tarinan kerronnassa hirmu hyvä. Ja se on niin kuin meidän semmoista verenperintöä. Niin joo. Mikäs on? Niin, sano vaan. Niin, minulle kun nuori tyttäri niin tuon jyväskyläläisen miehen kanssa meni yhteen, niin se on sitten, kun ne tuli ekalle käynnille, niin on sanonut Riino vellolle, että me äiti saattaa vähän liioitella. Elä ota kaikkea tosissas. Niin. Ja auton hinnakin sanoi yli 50 000 kalliimmaksi, kun ei muistanut, että paljonko se on maksanut. Kuten sanottu, hyviä tarinoita. Mitä oikein vielä loppuun haluaisit sanoa, että minkälaista se on se savolainen elämä? Savolainen elämä on lupsakkoa, mukavaa, enemmän naurua ja illoa. Myös surut suretaan, itketään Ja sitten mennään eteenpäin. Ilot, näin. Ja osataan itse naurua silmät vetisenä, niin minäkin nyt. Tämä on niin hyvä. Tulit meidän juttu. Kiitos. Kiitos.